Tää oli tosi vaikea tää valinta. 5 minuuttia aikaa ja 4 minuutin kohdalla tuli aikamerkki ja musta tuntuu, että se aika meni niinku minuutissa. Ja sit viimeiseen varmaan 15 sekunnin aikana vaan nyt sitten jonkun otti. Joo, tää oli tuplapaketissa. Eli tämä on täysi. Nyt näkyy jo tekijä ilmeisesti. Jakkila. Ei sano mitään. Ei sano mitään. Ja sitten muuttuu nimi. Eeva-Kaisasta tuli Jussi. No niin. Eeva-Kaisasta tuli Jussi. Sitten se on vielä yhdessä paketissa. Aha. Täällä on jotain. Hyvä tuntematon taiteen vastaanottaja. Ohessa oleva teos on minun sarjakuvakaudelta. Siitä on jo aikaa. Sarjakuva juttu on taas noussut stagelle minun tuotannossani. Tämän teoksen myötä haluan toivottaa, että luodit singahtelevat ohitsesi arjessa heiluessasi. Taivalkoskella 16.9. Jussi Valtakari. Ok. Tää on vuodelta 1985. Elikkä tekijä ei sano yhtään mitään, eli kauheasti heti pitää päästä googlettamaan, kuka on Jussi Valtakari, minkälaisia teoksia hänellä on ja mitä tämän tarinan taakse voisi tulla. Mutta teos on ihan hauskan kokoinen ja aika erilainen kuin mitä ajatteli. Tässä on ilmeisesti akvarellia ja lyijykynää. Jotain piirustuslyijykynää, akvarellia. Ihan hauskaa. Luodit singahtelee. Tonne ne luodit singahtelee sitten, kun siihen sopiva kehyksen homma. Kyllä. Ihan toimiva setti. Kyllä tää ehdottomasti kaipaa raameja ja sitten vähän taustojen kartoittamista, minkälaisia töitä tämä Jussi on tehnyt. Kuka hän on? Mua ainakin kiinnostaa kauheasti heti. Kun oli just tuossa aiemmin puhetta ennen kuin ruvettiin virallisesti kuvaamaan, että voihan sen vaikka myydä jonnekin, niin ei olekaan tarkoitus myydä mihinkään. Kyllä se on kuitenkin niin tärkeä asia ollut, että tähän pääsi mukaan ja sitten kun se tuli, niin ei semmoista halua mihinkään luovuttaa pois. Että se jää niin kuin muistona. Onhan se nyt aika merkityksellinen muisto, kun se on kuitenkin sulla sit jossain seinällä, jota sä katot kuitenkin tosi usein. Eli kyllä sillä nyt on merkitys sinällään. Ja sitten tämäkin taiteilija niin saa aivan erilaisen merkityksen. Ja sitten kun varmaan tutustuu häneen enemmän, niin voi mennä johonkin toiseen taiteilijaan tai johonkin muuhun. Eli sitten taas ihan oma tämmöinen tietopääoma kasvaa siinä samalla. Ja aivan yllätykselliseen suuntaan. Tuskin muuten olisi tämmöisenkään Jussi Valtakareen välttämättä törmännyt. Että sinällään aika mielenkiintoinen.